tänään miksi mä oon täällä oikeastaan puhumassa on se rummun matka. Meillä on ollut semmosia kieliä, missä se suora tunne tulee mukana. Nykyään me puhutaan urkusta, me puhutaan mielentasolla. Me ollaan paljon enemmän. Me ollaan muutakin kuin meidän mieli. Siellähän olen minä. Okei, hei, rakkaat ihmiset. Tämän päivän viimeinen ohjelmanumero on aivan juuri alkamassa. Saan kutsua lavalle Mikko Leppilampi. Mikko Leppikangas. Leppikangas, joo, mä aloitin, että menee just. Mikko, sä oot muusikko. Ja se, mitä me tänään, mihin matkaan me lähdetään rummun matkaan. Ja sä osaat ehkä kertoa enemmän siitä, mitä on tulossa, koska mäkään en tiedä sitä. Mut hei Mikko, tervetuloa. Kiitos. Moi moi kaikki. Joo, mä oon Mikko Leppikangas. Ja aika paljon vedetty vitsiä tuosta leppilangasta koko elämän aikana. Se on semmonen, mä oon joskus miettinyt, että olisiko joku markkinarako, että voisi käyttää hyväksi. Mutta se oli hauska kerran tuolla Naantalissa keikalla. Ja sinne tuli semmonen, no en ollut itse mitenkään henkisissä piireissä silloin, mutta sinne tuli ihan selvästi semmonen todella ihana henkinen nainen keikalle. Ja mä kuulin, kun hän kysyi joltain, että niin, onko se Mikko Leppilampi täällä? Ja sitten siinä ei ollut vielä kaikki, että hän oli luullut, että samana iltana on myös Mikko Leppikangas. Eli että molemmat on samana iltana esiintymässä samassa paikassa. Mikäs siinä? Mutta joo, mä oon sellisti ammatiltani ja mä oon 6-vuotiaasta asti soittanut selloa. Oon opiskellut musiikin opettajaksi tuolla Pietarsaaressa nyt hienot 7 vuotta, eikä ole vieläkään sun opintojani päätöksen siellä. Ja se johtuu siitä, että mä oon käynyt semmosen henkisen kasvuprosessin tässä viimeisen 5 vuoden aikana. Ja mulla on itselläni kasvanut niin kuin henkiyhteys luonnon avulla, että mulle 2018 tuli ihan selvä semmoinen niin kehollinen niin kuin burnout sen takia, että mä tulin tietoiseksi semmoisesta asiasta, että en mitenkään hallitse eikä pysty niin kuin kontrolloimaan omia tunteitani. Ja oikeastaan mä olin piilottanut mun oman tunteeni koko elämäni. Ja sitten kaveri ehdotti, että alkaisin meditoimaan. Ja mitähän se olisi ollut 20 sekuntia pystyn meditoimaan. Ja tuli sellaisia ajatuksia, että hei, mun on pakko mennä baariin kontrolloimaan mun ex-tyttöystä. Ja mähän menin. Että oli kyllä niin uskomattomia tunteita silloin. Mä muistelen erittäin lämmöllä sitä aikaa. Että siinä mielessä, että se missä mä nyt tänä päivänä oon, niin tunnen semmoista syvää rauhaa ja turvaa mun niin kuin sydänkeskuksessa. Ja se matka siihen on ollut, se on ollut mielenkiintoinen. Ja isoin tekijä mulla sen turvan ja rauhan löytämiseksi on ollut fyysinen todellisuus myös. Eli se, että mä oon sallinut itselleni turvallisen kodin, semmoisen, mikä on mulle oikea elementti. Niin elementtein mulle sopiva koti, hirsitalo. Ja opiskelijoilla harvoin on minkäänlaista niin kuin mahdollisuutta oikeasti tämmöisiin asioihin. Ja se vaati sitä, että kesken mun opintojen mun täytyy muuttaa mun opiskelijamentaliteetti ihan toisenlaiseksi. Ja silloin se opinnot, ne ei niin kuin edistynyt, koska siihen tuli työkuvioita ja niin kuin priorisointiasioita. Ja se on ollut mulle semmoinen, niin kuin, että on protestoinut sitä systeemiä, missä on ollut. Se instituutio,
missä me yleensä ollaan, niin siellä aika harvoin otetaan huomioon semmoista yksilön kohtaista tarvetta, mitä meillä kaikilla on, omat tarpeemme tässä tosi hankalassa yhteiskunnassa. Ja mulle se on ollut semmoista niin kuin tutustumista semmoisiin elementteihin, jotka kaikki on minussa. Mutta ne elementit, joita meissä nyt jo on, niin me ei tulla tutuksi niiden kanssa, jos me ollaan epäluonnollisessa ympäristössä sen meidän kehon kanssa. Ja mulle se, kun mä oon ollut yksin omassa hirsitalossa, niin mä oon päässyt siellä niin kuin huutaa. Mä oon päässyt siellä laittaa takkaan tulemaan. Mä oon saanut ne elementit sinne kotiin. Ja se, mitä se on vaatinut, niin se on ollut semmoista niin kuin tunnetyöskentelyä, että meidän joskus täytyy niin kuin päästä irti. Ja miten voidaan päästä irti? Niin mä haluan kertoa teille sen muusikkona, taiteilijana ja myöskin ihan tämmöisenä henkisen sielun matkan kulkijana. Meidän ei tarvitse aina tehdä epämukavia asioita semmoisesta turvattomuuden tunteesta, vaan se voisi olla joskus hyvä niinkin päin, että me löydettäisiin elämässä semmoisia perusturvallisuuden tunteita ja sitten tehdään riskejä. Eli riskien ottaminen elämässä on todella tärkeää, jotta me voitaisiin päästä elämässä eteenpäin, mutta se mitä se joskus vaatii on se, että me antaudutaan ja pyydetään apua. Ja mulle se on ollut tosi vaikeaa, koska mulla on ollut todella suuri ego. Ja tänään miksi mä oon täällä oikeastaan puhumassa on se rummun matka. Ja meidän yhteiskunta on tosi akateeminen ja se, että jos tekee lopputyön ammattikorkeakoulussa shamanirummusta, niin sä voit melkein kertoa, että joo, että kaikki maailman shamanirummut on poltettu jossain Tanskassa, jossain, kun pari pikkulasta meni leikkimään sinne ja puhuks kaikki palo. Niin se, mitä siitä on kerrottavaa, niin se on aika semmoista tarinapohjasta. Siinä ei ole mitään semmoista akateemista oikeastaan. Mutta se, mitä me tänään voidaan kokea, on fyysisyyden tasolla. Mä haluan viedä teidät semmoiselle matkalle. Ja puolet tästä ajasta tulee olemaan pikkasen alustusta siitä matkasta, mitä mä oon rumpuun rakentaessa käynyt ja mitä siihen on liittynyt. Myös henkistä kokemusta. Mä haluaisin sanoa sen, että toi rummun rakentaminen on ollut todella mielenkiintoinen ja johdatuksessa elämisen niin kuin prosessi, että mä koen, että tää itsessään tää rumpumatka, vaikka se te pääsette siihen, kun mä oon soittaa sitä myös, niin se on ollut myös matka sisäänpäin. Sen takia, että mä oon itse käynyt rakentamassa tämän ja se oli erilainen kokemus kuin se, että siihen tuli niin kuin lisää sen matkan varrelle, koska ihan pelkästään se matka, kun mä menin junalla Jyväskylään, oli ihan mieletön. Heti kun mä menin junaa istumaan ja olin menossa Jyväskylään sinne rummurakentajalle, niin mä aloin tuntea semmoista niin kuin tunnetta, että mä oon niin menossa oikeaan suuntaan. Se oli semmoinen odotuksen tunne, vähän ehkä jännitys, mutta se joku niin kuin mystisyys tässä rummussa ja se tietynlainen myös tunnetaakka ja suru samaan aikaan, mikä tähän liittyy, niin siinä on jotain semmoista sukupolvien takaista historiaa. Ja mä väitän, että Suomessa meillä on monen sadan takaa melko rajuja tarinoita siitä, mitä meidän Suomen heimolle on tapahtunut. Ja mä haluan niin kuin puhua teille sieluina. Mä haluan, sielukäsityksenä voi olla vieras joillekin, mutta mä ajattelen, että me ollaan kaikki elämässä täällä tietynlaista taakkaa meidän harteilla, mitä me ei pystytä selittämään tässä elämässä. Ja mä haluan viedä teidät tänään matkalle
Ja mä todellakin en tule itse olemaan täällä mitenkään kontrollissa. Niin mä haluan antaa teille semmoisen turva-ajatuksen, että mä toivoisin, kun mä lähden soittaa sitä matkaa, niin mä toivoisin, että te, jos teillä on jotain henkioppaita, jos teillä on jotain läheisiä ihmisiä, ketkä on edesmenneitä ja te saatte heistä valoa, niin mä pyydän teitä ottamaan tämmöiset valoisat henkilöt mukaan tähän matkalle, tukemaan sitä teidän omaa kokemusta. Ja mä suosittelen ja mä toivoisin myös sitä teidän itsenikin puolesta, että jos teillä tulee jotain tunteita esiin, niin pysähtykää sen tunteen pariin. Ja älkää arvioiko sitä liikaa, vaan päästäkää irti siitä kontrollista. Ja ihan vaan fiilistelkää sitä, miltä teistä tuntuu. Koska ennen kuin meillä on ollut mitään tämmöisiä hienoja kieliä, niin me ollaan oltu aika eläimellisiä. Me ollaan päästetty irti meidän tunteita. Me ei olla pidätelty meidän tunteita. Me ollaan oltu tosi eläimellisiä edellisissä tämmöisissä niin kuin yhteiskunnissa, mitkä on ollut luonnonläheisempiä. Meillä on ollut semmoisia kieliä, missä se suora tunne tulee mukana. Nykyään me puhutaan kurkusta, me puhutaan mielentasolla. Me ollaan paljon enemmän. Me ollaan muutakin kuin meidän mieli. Meidän koko keho on täynnä informaatiota. Ja mä toivon, että voisin saada teidät mukaan tälle matkalle johonkin hyvään paikkaan. Ja mä haluan sanoa, että te olette kaikki turvassa. Ja tämän rummun matka, sen idea on se, että se vie meidät luontoon. Se luo meille mahdotusta, se rumpu. Se luo meille rytmielämää. Ja sitä se on myös tuonut mulle lämmissä, tämä rumpu. Kirjassa on, mikä mulla on tossa, mä en nyt lue sitä asiaa, ellei se tule johdatuksena. Mutta mä aloin lukea eilen vai toissapäivänä Mika Valtarin Turns kuolematonta. Ja mä luin sitä uusin silmin ja uusin ajatuksin. Mä oon lukenut sitä aikaisemmin ja mä en tajunnut siitä 10 vuotta sitten yhtään mitään. Mutta kun mä pysähdyin miettimään sitä sanomaa, mitä siinä kerrotaan, niin se kirjailija itsessään on ollut sielutasolla todella syvissä. Ja mä nyt ymmärrän sen vasta, kun mä oon itse mennyt sisäänpäin mun sielun tasolla niin kuin tutkimaan itseäni ja sitä, että mikä oikeasti on totta. Tämä ihmiskokemus, me rajoitetaan tosi paljon niin mielen tasolla sitä, mitä se oikeasti on. Ja niin kuin mun mielestä paras, mitä tämä rumpu mulle on tarjonnut, on just se, että mä saada yhteyden sekä maahan, äitimaahan, sitä kautta isä taivaaseen. Eli me voidaan niin kuin vaan olla ajatuksissa ja mennä niin kuin ihan älyttömiä ajatuksia, mutta jos meidän puuttuu maa meidän jalkojen alta, niin se on tosi epäterveellistä oikeasti. Niin se, että meillä on jalat maassa ja pääpilvissä ja mennään oikeastaan sieltä alhaalta ylös ja tullaan tähän meidän keskukseen sydämeen. Me ollaan turvassa meidän sydämessä. Ja meidän elämässä on oikeasti tehtävä fyysisellä tasolla myös toimenpiteitä, jotta me päästään tähän turvalliseen tilaan. Yksi tapa on mennä luontoon, mutta tämä on myös yksi luonnon väline, tämä rumpu. Siinä on jotain semmoista, mitä mä en osaa selittää teille. Mä en voi mitenkään mun lopputyössä väitellä sitä, että mitä se on. Koska jokaiselle meillä omanlainen kokemus, niin mä en voi silleen esimerkiksi sanoa, että tämä on kaikille. Mutta mä tahtoisin kuitenkin niin kuin kertoa siitä, että jotain maagista sinne kyllä tapahtui, kun mä tämän rakensin. Ja mä haluan vielä tämän kertoa ennen kuin mä olen rummuttelen, että mulla on itsellä siis, niin kuin varmaan monilla ihmisistä, on jonkunlaisia oireita, jonkunlaisia
terveysongelmia. Niin on minullakin ollut ihan lapsesta asti. Ja mulla kävi viime keväänä niin, että mulle tuli rinnalle tämmöinen, mä sanon, että se on intiaani shamaani. Mulle tuli tämmöinen intiaani shamaani mun rinnalle tueksi. Eli mä koin, että mä itse en ole se shamaani. Vaan se on mun oma henkiopas, se on mun oma semmonen, sanotaan semmonen aika maskuliininen kaveri. Ja hän on tullut fyysisesti mun turvaksi tänne tukemaan mun sisäistä lasta sekä tätä mun koko fyysistä kehoa mun terveyttä.